tervetuloa Helsinkiin. Pidättehän vielä turvavyön kiinnitettynä ja käsimatkatavarat vaivoillaan aina siksi saakka, kunnes kapteeni sammuttaa turvavyön merkkivalot. Olettehan varovaisia, kun avatte matkatavarahyllien luukkuja, ettei tavaroita pääse putoamaan, ja voitte ottaa nyt lentotilan pois päältä mobiililaitteista. Kaikkien meidän Finnairin sekä OneWorld Alliancen puolesta toivon, että olette viihtyneet tällä lennolla kanssamme, ja haluan toivottaa teille oikein aurinkoista päivän jatkoa ja Helsingistä eteenpäin matkaaville lupavia jatkolentoja. Kiitoksia ja tervetuloa lennoillemme pian uudelleen. A warm welcome to Helsinki. Please keep your safety belts fastened and your carrier bags stowed away until our captain switches the safety belt signs off. Kindly be careful when you are opening the overhead lockers, as items may fall out, and you can now switch off the flight mode on your handheld device.